Joka ilta mä teen tämmösen pienen venyttelysession, 10-15 minuuttia ennen nukkumaan menoa. Ja mä voisin näyttää, minkälainen se on. Eli mä aina aloitan ihan perus pohjavenytyksellä molemmat jalat. Ja sitten myös jalkakoukussa soittaa vähän eri kohtaa tänne pohkeen alaosaan. Ja sitten ihan perus lonkakoukista ja venytys. Eli pyrkii pitää selän suht suorana ja aktivoi pakaran ja saa hyvän venytyksen tänne lonkakoukista. Ja sitten etureidet. Mä tykkään venyttää etureisiä ihan tälleen näin. Ja sitten tässä voi vähän saa kovemman venytyksen, kun laittaa vähän näin. Sitten tässä mä vaihtelen vähän näitä jalkoja vähän tuntemuksen mukaan, että kumpi on enemmän, kumpi tarvii enemmän venytystä ja mikä tuntuu hyvältä. Ja tälleen. Tässäkin pakaroiden aktivointi niin tehostaa sitä venytystä. Ja sit tässä tää on myös samalla venyttää näitä jalkapohjia hyvin. Mä tykkään tästä. Tää on mun lempivenytys. Ja sitten ihan perus pakara. Mä teen joko näin. Tai sitten selinmakulla. Näin. Ja sitten selinmakulla myöskin takareisiä ja pohkeita. Ja näin. Molemmat jalat. Ja sitten tässä voi myös, mä tykkään tehdä vähän eri kulmiin, niin se ottaa vähän eri kohtia tänne takareisiin. Vähän fiiliksen mukaan vaihtelee sitä asentoa. Ja sitten vatsalihakset. Eli ihan perus. Näin. Ja sitten tässäkin ihan fiiliksen mukaan vähän vaihtelee sitä asentoa. Ottaa vähän eri kohtia ja menee vähän tänne kylkiin ja vähän mikä tuntuu silleen hyvältä ja tolle. Semmonen. Ihan. Mä yleensä teen pidän jotain 10-15 tsekkaa aina yhtä venytystä, mut sekin on aina vähän fiiliksen mukaan, mutta se on aika kevyttä venytystä, että ei ole mitään runttausta. Että mä en tee mitään erillistä semmoista lämmittelyä ennen sitä venyttelyä, niin siinä ei saa mitään kovia venytyksiä tehdä. Muuten voi tulla vaurioita sinne lihaksiin, jos kylmin lihaksilla alkaa kovasti runttaa niitä venytyksiä. Mutta tämmönen venyttelysessio, mä teen aina joka ilta tätä. Siitä on tullut tapa, mitä mä oon nyt tehnyt ainakin joku 10 vuotta joka ilta.